Hi girl! Koska Halloween on nyt ovella, niin mä ajattelin, että mä kerron teille tämmösen tarinan, joka on ihan totta. Tää on semmonen pelottava juttu, mikä mulle ja mun kaverille tapahtui, kun me oltiin lenkillä viime vuonna. Yksi kaunis päivä Krista soitti mulle, mentäisikö lenkille. Se itse asiassa ollut kaunis päivä, se oli aika harmaata. Mut kumminkin, Krista tuli meille, mä laitoin vaatteet päälle ja sitten me lähdettiin lenkille. Me käveltiin aika pitkän matkaa ja sitten käytiin takaisin ja päätettiin, että käydään kaupassa ja tullaan meille takaisin. Siinä kun me käveltiin, niin me huomattiin meidän eessä semmoinen tosi pelottavan näköinen mies. Se mies käveli tosi hitaasti, joten me päätettiin, että me kävellään sen ohi. Se oli vähän sellainen nolotilanne. Mutta just kun me oltiin siinä kohdalla, niin se mies silleen liukastui ja vähän niin kuin se olisi lyönyt sen jalan tai jotain. Ei mitenkään pahan näköisesti, mutta kumminkin. Ja ennen kuin joku rupeaa sanomaan jotakin, että miksi te jäänyt auttaa siihen tai jotakin semmoista, niin ellet sä on äiti Teresa, niin sulla ei ole oikeeta kommentoida. Totta kai jos kävis uudestaan näin, niin mä oisin jäänyt auttaan ihan senkin takia, että mua ei yritettäisi tappaa. Mutta joka tapauksessa emmittiin siinä vähän siinä hetkessä, että pitäisikö meidän jäädä auttaa, pitääkö meidän sanoa jotakin. Mutta kun me oltiin ihan pikkusen matkaa kävelty ja me niin katsottiin taakse, se oli noussut ja jatkanut aivan normaalisti ja se ei mitenkään niin liikuttanut, että se ei näyttänyt siltä, että sillä on sattunut pahempia. Ja se meidän takana kumminkin käveli sillä vähän matkan päässä meidän perässä ja välillä aina katsottiin, että onko se siellä vielä. Kumminkin se tuntui välillä, että se ottaa meitä kiinni ja kävelee aina vähän nopeampaa. Me siinä naurettiin omia juttuja, koska me aina nauretaan, kun me ollaan kahdestaan. Siis se vaan on semmonen, niin vaan on. Me lähestyttiin siltaa ja oltiin sitten kääntymässä sitten kauppaan. Me vitsailtiin silleen, että se varmaan suuttui ja haluaa tappaa meidät, koska me ei autettu sitä. Aivan niinku puhas vitsi. Ja kun me käännyttiin sinne sillalle, niin me huomattiin, että se mieskin kääntyi. Käveltiin se silta ja tuntui koko ajan, että taas se kiihdyttää ja taas se ottaa meitä kiinni. Ja me mentiin semmoista pientä oikopolkua, voisiko sanoa, sinne kauppaan. Semmoista, mitä kukaan ei ikinä mene. Kaikki aina menee sitä virallista pyörtietä. Me käveltiin sitä kauppaa kohti ja me huomattiin, että se mies tulee kans siitä samasta oikopolusta ja se on meidän takana. Ei ihan meidän takana, mutta aika lähellä meitä. Ja se kävelee tosi niin vihaisen näköisesti meitä kohti. Miksi se seuraa meitä? Haluatko se tappaa meidät? Kuollaanko me tänään? Me mentiin sinne kauppaan, otettiin äkkiä kori ja mietittiin, että kerätäänkö me edes ostaa mitään, niin me kuollaan. Me käveltiin tosi nopeasti hyllyn takaa, että se ei näe missä me ollaan. Se käveli sinne kauppaan. Suoraan, se ei ottanut koria, ei mitään kärryä, se vaan tuli sinne ja käveli kaikkien hyllyjen ohi. Me katsottiin sitä sieltä silleen, että nyt se ehtii meitä. Oikeastaan kun se tuli sinne kauppaan, se vaan löi kirveellä ensimmäisen asiakkaan pää irti. Tunnelma oli semmonen. Sitten kun me ei enää nähty sitä, niin me oltiin Kristan kanssa silleen, että uskaltaanko me nyt käydä kaupassa vai pitäisikö meidän tulla myöhemmin tänne. Me yhtäkkiä niinku huomattiin, että se oli kaupan toisessa päässä. Kääntyi saman tien, lähti hirviää kävelyä meitä kohti. Me oltiin lankapuolella. Se ei näyttänyt siltä, että se olisi tullut kutomaan sinne tai niinku ostamaan kutomisverkkiä. Se ei ollut ostanut vielä mitään ja tuskin oli ostamassakaan. Me lähdettiin Kristan kanssa aivan täysiä pois sieltä kaupasta. Me päästiin kaupasta ulos, me mentiin yhden auton taakse piiloon ja katsottiin. Niin se tuli ulos sieltä kaupasta, siellä ei ollut ostanut mitään. Ei mitään. Me päätettiin sitten, että me kävelään äkkiä nopeasti mun kämpille ja koko ajan me katsottiin meidän taakse, että seuraako se meitä, että onko se niinku huomannut missä me ollaan ja näin. Ja me oltiin aivan varma, että se oli niinku vihainen meille sen takia, että kun me ei jääty auttaa sitä. Tai sitten se luuli, että kun me siinä naureskeltiin omille jutuille, että me naurettiin niinku sille, että kun se kaatui tai jotain. Vaikka tää niinku vaikuttaa siltä, että oli tämmönen hauska juttu ja me naureskeltiin siellä, niin tää ei tosiaankaan ollut mikään hauska juttu. Kun me ollaan yleensä semmoset, että me naureskellaan joka asialle. Mutta se oli semmonen tilanne, että silloin ei yhtään naurattanut, oikeasti pelotti, mitä se haluaa ja mitä se tekee. Ei ikinä ihmisistä tiedä. Sitten me yritettiin kaikille selittää tätä tarinaa, niin kaikki oli vaan silleen, että te kuvittelitte vaan, että se mies oli vaan käymässä kaupassa, että ei siinä mitään. Me tiedetään, että se yritti tappaa meitä. Tää oli tämmönen tarina tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte ja ensi video. Bye bitch.